alustuks Soome hokitreener, kes viisama naiskoolis olümpial pronksmedali ja hobideks on lumelauaseid tennise jooga ja tundub, et ka politseitööpõrle võras. Tunnistatteko hänet, joka sieltä Libanolta löytyy? Kyllä varmasti tunnistatte. Tässä on suomalaista taitoluistelua parhaimmillaan. Kiira Korpi, näiden Euroopan mestaruuskisojen nelonen. Vaikka mitali jäi saamatta, niin ei murehdita siitä. If I were a boy, jos olisin poika, saapa nähdä minkälaisen tulkinnan Kiira meille tästä tarjoaa. Näin Kiira Korpi, loistava kilpailija ja säkenöivä esiintyjä. Näiden kilpailujen naisten kisan nelonen. Kiira Korpi, näiden EM-kisojen nelonen, hänen haasteensa jatkuvat 3 viikon kuluttua olympiajäillä ja sitten myöhemmin keväällä MM-kisoissa. Ja jos valita saa, niin pidetään Kiira kuitenkin ihan vaan tyttönä. Totta kai, hauska teema. Todella huolellisesti valmistauduttu tähän numeroon. Aivan upeat esiintymisasut. Kiira on viimeistelty aina joka tilanteessa ja sen lisäksi aivan mahtava esimerkillinen huippu-urheilija.